Tiedätkö mitä se kuuluu Elppaalle? Elppaa? En mä ymmärrä. Elppa kuoli saatana. No mä sanoin että se kuolee. 1 päivä se kuoli. Niin, mihin se kuoli? Se osti paljon ruokaa kaupasta. Kerrankin Elppa oli ja tämmönen vähän. Elppa osti, se osti. Ja kun se ei saanut kaljaa. Sitten se sanoi näin Kalle. Ja Elppan kaveri tuli käymään sen Elppan kotona. Elppa kuoli. Miten se ruoka liittyisi tähän? Se oli ihan saatanasti tää ruokaa siellä jääkaapissa. Ai syöminen ruokaa? On. Mut mihin se kuolee? Kotti. Ei mut... Elänkö sit mihin paikkaa? Mihin kuoleman sen syy? Silloin loppu hengitys. Se on Elppa oli hyvä mies. Mä näin Elppaa viimeksi 98. Me oltiin tuolla noin niin. Niin, me oltiin siinä, kato. Muistaakseni kun se laitettiin se niin. Pistettiin pihaan sieltä makkaratehtaat 15 ihmistä. Muistatko? Oi satana Elppa makkaratehtaat! Se on makkaratehtaat töissä. Ja sit se tuli sieltä ulos. Se soitti mulle puolinkopista, että hei Simppa, nyt on kyllä semmoinen homma, että otetaan oluet, mutta ei oteta makkaraa. Ja mä sit kysäisin, että mikä se on, kun ottaa olut, mutta ei ota makkaraa? Ja makkara No Elppa. Ei kun makkara, niin. Mä mietin sen, että makkaratehtaan mies soittaa, että sanoi, että nyt Simppa otetaan oluet, mutta ei oteta makkaraa. Ja sä Elppan tiedät, aina makkara tarjolla. Eri makkaroja, aina olut. Ja Elppa soittaa mulle puhelinkoppeesta. Simppa kuulee, ne otetaan oleen, eikä oteta makkaraa. Mä mietin, Mä tunnen syvän onnellisuuden. Mistä? Sä sait Elppan paluurahat. Mihin? Kotteen. Ei kun se tarvitsi olueen. Ole. Me oltiin Elppan kanssa ja juottiin olut ja juottiin muuten paljon. En oo muuten niin paljon juonut. Viimeksi vasta 2 viikkoa sitten. Ne. Juottiin, mentiin saunaan. Oi saunomaan Elppan. Saunaa ja Ales kiukasseks lämmin vesi. mut koko ajan ei ollut makkaraa. Ja mä mietin, mikä jumalauta tämä juttu on. Elppan tykön olla korellisen kalja. Elppan tykön makkaratehtaan äijä. Ei oo makkaraa missään tarjolla. Ei oo saatana makkaraa Ja tuolla. sen jälkeen Vai oli se syönyt kaikki? ei, kun mä kerron. Elppa sanoi mulle, kun mä siinä olin, se huomasi, että mä ihmettelin, mutta en varmaan kehdannut kysyä. Se sanoi, että tiedätkö sä Simppa mitä? Tiedätkö sä, että miksi ei oo makkaraa tarjolla? Miksi? Mä kysyin, että kerros Elppa, miksi ei oo? Elppa sanoi, että kävis semmonen homma, että mä olen pois lähtenyt tehtaalta. Ja mä kysyin, mitä varten sä pois lähdis, kun sä tykkäsis olla ja sais makkaraa. Elppa sanoi,
ei se tykännytkään lähteä, kun se pistettiin pois. Hänen saatiin Elppa, potketti. Elppa ja 4-15 muut ihmistä pois laitettiin. Ja tiedäksä mitä? Kerro mulle. Sinä kuukauden, Minä. kun he pois lähtivät tehtaasta. Sinä kuukauden Turkuessa myytte vähemmän makkaraa kuin ennen. Ja tiedätkö kui? Kaikki nämä ei ostanut makkaraa. Ja näitten kaverit ei ostanut makkaraa. Näitten sukulaiset ei ostanut makkaraa. Protestit sen tehdasta vastaan. Et kun pistetään pois ihminen, joka koko elämä on antanut makkaran tekemiseen. Ja sit on taloja, on auto. Ja on lasten leikkimökki, on keinu, puutarha, vaimolla on, ruohonleikkuri 2, toinen on rikki. Ja sit sanoit, että mene helvettiin tästä tehtaasta. Mene helvettiin tästä tehtaasta. On tuo saatana Elppa potku. Kuka saatana se johtaja on siellä saatana, me sanomme saatana. Se on nyt on niin tyyppejä, kenen sä et saa voi sanoa mitään. Ne menee tuolla ylhäällä. Me mennään tässä. Tiedäksä, mä voin sanoa. Mä huulan Sä et mitään voi sanoa, ne ei kuule, ne ei ymmärrä mitä kieltä sä puhuu. Mä puhun suomen kieltä. Ne ei Puhuu herrojen kieltä. herrojen kieltä. Me ei tiedä herrojen kielestä mitään. Me ei tiedetä, että tuolla ne menevät. Se on se byrokratia. Se kieli on se. Ja Elppa jos kuka, hän kärsis tästä. Elppa mä tunnen sen. Ja nyt on Elppa kuollut. Olisiko hän kuollut, jos olisi saanut jatkaa? Olis, mut vähän myöhemmin varmaan. Ei tai aikaisemmin. Niin sekin mahdollisuus Ne. on. Tämä mä muistan Elppasta. Mä en muista. Mä en kauheasti muista Elppasta mitään, mutta sen mä muistan, että mä kävin Elppua hautaan. Mitä? Kävikö se Elppa hautaan? Kuka sulla Elppa hautaan? No en mä tiedä. Mä ajattelin käydä siellä. Ne koitti sanoa mulle, että älä tuu. Soittanut tulee Ne koitti sanoa mulle, että älä tuu tänne. Kuule Joukke, älä tuu Oli ne tänne. herroja. Oliko nekin herroja? Ei ne oli edes kaveri. Elppa. Ne koitti mun elämää helpottaa sille, että sanoo, että älä Joukke tuu tänne. Älä tuu hautajaisiin. Sulla on Elppa auta ei saa mennä. Ne sanoo, että älä tule helpompi sinulla. Mulle helppoa. Mä ajattelin mennä kuitenkin, kun sä tiedät, mulla ei oo pukua. Mulla ei oo pukua. Se mun hautajaispuku, niin mä ajattelin käydä ostamassa paita. Mulla on paita. Mä ostin tämmönen hautajaismaan kuva. Ja onko se hautajaispaita? Sä oot fiksusti ostanut. Joo, hautajaismaan paita. Siinä on katso, siellä on hautakiven kuva. Siellä on toinen hautakiven kuva. Kuule, en mä tiedä. Kolmas hautakiven kuva ja jokaisen haudan edessä on kaunis sininen ruus. Mä tiedän kyllä miksi ne ei muuten sit ottanutkaan sinua sinne. Miksi? Miksi sä satana näe? Kato sitä paitaa. Mitä se? Satana sinisiruusuja. Sinisiruusuja. Saatana sinislenkki Elppa väännä koko elämä ja pistetään pelloon saatana oma lenkki vetämään sen jälkeen. Ja sä menee hänen hautajaisiin, pistä sinisen ruusunkuvin. Saatana paidan täytteen. Siellä on Elppa vaimo, siellä on Elppa. Ei ollut muuten Elppa vaimo siellä. Hautajaisiin. Ei ollut muuten Elppa vaimo siellä. Missä hän on? Hän on lähtenyt johonkin matkustamaan.
Mareilla vai? Joo. Las Palmas. Elppa rahoja mennyt. En mä tiedä varmaan mitä on Elppan rahaa ollutkaan, niin omin rahoin lähtenyt kun on päässyt kerran. Heti kun hautajaiset tulee, niin ei kun mennä lähti tuohon päin. Joo, se lähti aikaisemmin jo. Niin, mutta hän tiesi, että tuleva hautajaiseen. Joo, mutta ei se varmaan niin ole, kun ulkomailla on, niin ulkomaiden hautajaisia niin ei oo. On se Elppa sellainen. oli ystävä jollekin. Hän oli minun ystävä. Ja hän oli makkaraystävä. Hän oli. Elppa antoi makkaratehtaalle kaikki. Jo ei, tai ehkä ihan Ei kaikki antanut. Ei sitä kukaan kato itse töihin kaikki antanut. Eihän sian peräisval kuitenkaan itsestäs ottanut siihen. Ei oo ottanut se sikaran. Peräisval tekee makkaraa. Pitsyellä. Hyvä on. Helppoa sanoa. Elppan kanssa ollaan menty joskus tuolla kävelty yhdessä. Mihin? Ja käveli silloin Elppan kanssa, kun Elppa vielä jakso kävellä. Elppalla ei ollut silloin vielä jalas. Ei ollut jalas vielä silloin. Ketä on ollut jalas? Tulee. Niin hänellä on, oliko hän tämmönen? Mä en katso, Elppa pitkä aika nähnyt. Kyllä se oli se tulehdus siellä. Se, että mä sanoin, että hän kun hän ei pois päässyt. Joudus. No mä voin sanoa rehellisesti näin. Töistä kun pois menee, niin se on pois pääsemistä. Mut Elppa, hän on eri ihminen. Elppa on vähän semmoinen ongelma noiden töiden kanssa, että Elppa on vähän sitä mieltä, että työleivän miehellä pitää. Ja Elppa kovasti otti sen, että hänet pois pistettiin. No Elppa olisi tussemmin leipää kuin kukkamista. Siksi varmaan tuli se tulehdus siihen jalkaan, kun Elppa on ollut surullinen. Varmaan. Mä en tiedä oliko se. Oliko se? Oliko se? Ai hän kuoli sit muuten vaan. Hänen matkansa päättyi. Tiedäks, sillä ei ole mitään väliä, onko mies ollut surullinen vai onnellinen. Niin, mutta sen jälkeen kun matka oli. niin ei se, vaikka sanoa, että matkan tärkeä punko, että pääsee perille. Niin. Mut jos hänkään tiennyt, että hän oli edes matkalla missään. Niin miten se periaatteessa pääsee? No siinä se kato on, että ei sitä tarvi olla surullinen ja onneton. Elppalainen. Matka. Jollei tiedä, että on matka käynnissä. Niinhän ne on se kyllä. En tiedä että. Mut kyllä ei se vai. Tullut vähän, että alkaa loppumaan. Kuka? Olut. Oluta alkaa loppumaan. Tarttiseeko sitä oluen kanssa sit ottaa vähän? Ei Ottaa ole. vähän oluen kanssa, niin ottaa viinaa vähän olen kanssa. Ei ole toletta. Tää olisi mun lompaa, kun mä pystyn ostamaan. Mä en pysty Niin, ostamaan. mutta sä pystyt pyytämään Sult vai? ihmiseltä. Keneltä? Tarjoilijaa. Tarjoilija. Simppaajalle on ollut. Mulle tarttis. Missä täällä on tarjoilijaa? Tiedätkö mä en mitään selvää saa mitään puhelemaan. Ne naura meille. Katsotaan
Olisi varmasti normeille. Kuka saatana teidän on tän kutsunut? Saatana! Elppa ei oo tää! Ja kai te ole! Elppaa se on. Elppa! Olisi Elppa. nytkin voinut istua tossa. Jos Elppa olisi ollut, me oltais oltu olut. Elppa! Elppa käve töihin. Niin se on. Mutta en tiedä olisiko se kiraa mennyt saatana leipään taas. En mä ymmärrä sitä Elppaa kyllä. Saatana se osti. Kerran osti. Mä sanoin, että tuohas mulle kalja. Elppaa se oli saatana semmoisen ruisleivän, missä on jotain saatana malasuutet. Ne sanoi, että koita syödä tämä. Se silloin oli vähän pääsemässä kuiviin. Se oli Ai pääsemässä Elppa oli kuiviin. pääsemässä kuiviin. Joo, se sanoi, että mä olen jumalauta mennyt syömään leipää. Mikä helvetti siinä on, kun tarvitsee itse lopettaa juominen, niin sit kaveri tarvitsee lopettaa. Niin. Saatana, eikö se nyt riitä, että se kärsimys, että hän lopettaa juomisen? Eikä se Ihan saatana tarpeeksi. juomista lopettanut, kun se kuitenkin se joi vet niin saatanasta. En mä voi käsittää, mitä se vesi siinä saatana. Vai jumalauta, esittikö se vaan? Se oli kirkasta viinaa. Se oli saatana, se oli tehnyt Se itse tehnyt. hanan tonne, missä tulee suoraan saatana koskenkorvaa ja... Se oli ja pistänyt lämmin vesi varsaan, niin siihen tehnyt pontekka kelloja. on se saatana pontekan kein. Ja- On se jumalauta aikamoinen, että... Ja koko ajan huijas meitä, että eihän mitään otaa. Joo. Eihän mitään otaa. Nää nyt on se aikamoinen jumalauta. Saatana. Helppoa aika vanhaa. Helppo, perille. Vanha kaveri saada. Olis se kyllä tarjontapuhelu. Olis se nyt voinut. Ikin sit hanasta, mistä hän osti, ei tarjonnut meillä. Muistaaks sä? Ikin ei tarjonnut. Ikin Ainut ei itse, ikin ei tarjonnut meillä. Hymyili. Eikä mä kehdannut pyytää. En mä oo En näin mä halunnut semmonen oo. pyytää, koska sitä mitä hanasta rupee vettä ottamaan. Niin sekin voi olla, että mä luulin, että se oli vetvaa. Joo, on se. No en mä tiedä, olenko mä mitään ajatellutkaan. Joo. Niin selvisikö sulla nyt, että ollaan me laivalla vai Helsingissä vai missä me ollaan? Me ollaan Vatviassa. Missä? Liro, Vatvia ja Kiettua. Me ollaan yhdessä niistä. Valko-Venäjä. Aika meni niin kauas. Miten me tänne ollaan? Ei. Onks nukkumasta? Ei kun piti kato vähän ottaa tommonen iltaa. Ei saa sanoa kello kyllä on iltaa nähnytkään vielä. Onks sulla tuleeko väsy, pitääkö mä laittaa valoa? Kolkkas se valo pääsi. Tässä on jotain tyttöjen kuuli. Täältä tulee jotain johtoa, mutta en mä tiedä, onko mä kiinni. Onko nämä tytöt saunasta just tullut, kun näillä on tämmönen valo? Ei tämä ole missä kiinni. On se tämmönen vanha-aikainen sana, ei kyllä Suomessa tämmösiä nää. Mä tän kun laittaa tuon seinän kiinni, niin sähkö tulee päähän. Se osuu suoraan saatana lyhentää sunkin tukkaa sitä lyhyemmäksi. Älä sano, että mun tukkasta enää. Kun mä, Kyllä se saatana taas mä luin, että kun menee Paremmin. kertausharjoituksi tarjoaa tukkaa. Mitä vielä? Siellä on näitä pitkän tukkaa saatana. Hippei kans. Mä leikkaan tukaa. Mun pitää mukaan leikata tukkaa. Mä leikkaan tukaa. Arvoin mitä maksaa. Partoreilla. paljon se maksaa. 12 euroa.
Jumalauta Tiedätkö saattaa. kunnon niin? Siltä näkin montaa. 4-3 pulloa 5. Ja mä luulin, että saatte leikata. Sä luulet, Mä leikkaan sen ja maksun siitä. Ja hän sanoi, kun mä olin siellä vierailu lauantaina ja sunnuntai, että kyllä se varmaan tarvitse leikata. Ja sitten menee sinne, että tommosia siellä oli, kun sä on. Pitkätukkesi. Siellä syövät pizzaa ja naureskelee puheleva teokkariohjelmista. Löytyy ne kaljan. Ei siellä mitään semmoista ollut. Niin, Kun mettäs ei kuitenkin ilmasta olla. ollut. Ei ollut ilmasta. Maksamaan piti jäädä. Ei ollut maksamista. Maksamaan pitää jäädä. Saatana ainguttua. Se tulee Ei ollut. tommosen kaljan, niin saatana. Ei ollut maksattamista oleva kalja. Ei ollut mitään. Oli pisit semmonen. Niinku ilman olut oleva päivä. Ja 2 ja 3 päivää. Mitään ollut elämässä elppaa kun 98 elppaa töistä pois. Sen jälkeen sitä ennen olen kyllä ottanut vähän. Aika montakin. Helppoa. Eikä siellä mitään ollut siellä Säkylässä mitään. Mä luulin, että pääsee ampumaan. Pääsee rynkyn kanssa ampumaan hirveä. Ei päässyt. Ei siellä mitään semmosia. Siellä kysyttiin. Hän tulee päällystä joku sanan persereinä kysymään. Ostatko otat se pyssy ja puristaa? Sitten mä sanoin, että no kai se nyt satana osaa, jos tarvitsee osata. Sitten se oli siinä. Sitten oli vaan leirielämä vähän aikaa. Ihan turha juttu. Ei tarvi mun mennä ollenkaan armeijaan. Mä sain olla pois. Mistä? Armeija jatkokoulutus. Miksi sun tarvitse mennä? Ei mun tarvi mennä, kun mä järjesti asiassa sillä itselleni. No miksi sä mulle sanonut, miten ne pitää laittaa? No kato, Sä tiesit, että mä joudun menemään sinne. Sä et mitään sanonut, että täällä ei tarvitse mennä. Ja 12 € mä säästänyt siihen, että oot sanonut olutta pari. Siinä rahaa, mikä me sinne tukkaan piti leikata. Miksi kertoo muu, mikä se on systeemi? se on niin saatana monimutkainen asia, että en mä jumalauta itse kestä osaa. Se. No miten se tekis se? Mä en tiedä, mä järjestin asiaa vähän sillä lailla, että mun tarvii mennä. En oo mennyt. Eiks mennyt? En oo mennyt. Mä järjestin asiaa sillä lailla, ettei oo tarvinnut mennä. Eiks vaan mennyt? Mä en oo mennyt. Ne tulee vaan, kyllä kerran tuli vaan ovelle. Ne tuli vaan ovelle, mä olin ihan hippihiljaa. Mä olin ihan hippihiljaa siellä. Mä kuuntelin siinä oven takana hetken sieltä, koluutti vaan, avatkaa ovi! Sanoin se, mä sanoin, mä kuiskasin sieltä, että en avaa ollenkaan. Ei ne kuulu sitä onneksi, kun mä kuiskasin. Vaan niin sen takia ne kuulu. Sit sun ei tarvinnut mennä. No mä menin sit toi takaikkunasta, mä lähdin pois. Ei ne mun kiinni saanut. Onko se sanonut mullekin tollain? Eikö on koton vai hiljaa, niin tarvitsee mennä. Se oli se hoito mennyt jo. Muka sä tiesi, että mun tarvitsi mennä. Oon mä tiennyt silloin vielä, että kui vaan jää menemään, niin mitä oli tehdä.
Niin joo, mä olin siinä päivää jo sit siellä. Mä olin ollut siellä satana viikon verran. En mä niin kauan ollut. Mä olin ollut ryyppäämässä. Kun mä olin unohtanut alun perin tulla sinne kokonaan, mä olin unohtanut sen. Mihin? Sotamiehen väkeen. Ei sä sitä unohtanut, kun sä edes vaan mennyt. Ei kun mä alun perin unohdin, sit kato kun ne tulivat mun viikon päästä kyselemään, ne tulivat siellä, että tuleeko se armeija, se mä sitten tullut. Mä edes sä sit unohtanut, kun sä edes vaan mennyt. Ei kun se alun perin mä unohdin. Ja sit sä olis siellä ollut se viikon verran sit joo. Mun pitää aika Mä voin kyllä monta yksi. Mä voin kyllä sanoa, että niin turha reissu oli. Ja se, että sä olis edes mennyt sinne, oli hyvä asia sulle. Ja säästis 12 €. Mä säästin 12 € tulevaisuudessa. Ollut siihen teppunut ottaa ruokaa. Mä katson niin tässä vähän Pese pöydän. mä joskus niin tiesiksä, kun mä olin 85. Eikö sä saatana niin vanha vielä? Ei kun haistaa. Kun vuonna 85. Niin mä olin Baarimikko harjoittelijana. Baaris tuolla noin niin, sanois nyt, Kokemäen. Oliko se Mikko siellä? Kuka? Mikko siellä Baarimikko. Ja se oli mä. Oliko se saatana sä eikä Mikko? Mä olin koko ajan luullut, että saatana siellä on Mikko. Eikä mä mennyt ollenkaan sinne baarin Ai kertaan. Kokemäen. Ai tän rastasmerkkinä baari. Joo. En saatana mennyt ollenkaan, kun mä luulin, että se on Mikko. Se oli mä, ei se kettä Se Mikko oli ollut. sä saatana. Mun olisi pitänyt tulla sinne, mä olisin varmaan saanut. Mä olisin varmaan saanut sut kaja. Joo. Kelmatteksi. Olis sä ainakin vähän halvemmalta. Joo, mulla olisi kelma. Mikä sun Mikko vasta on? Ei mulla Mikko mitään vastaa ollut, kun Mikko on vähän ottanut mun vastaan olla. Niin sä siis luulisit, että se oli siellä töissä. Joo, en mä sen edes. Mä ajattelin antaa Mikko olla sit siellä rullapaareissa. Joo, se ei ollut Mikko, se oli vähän. Kuka tämä Mikko on? En mä saatana muista sen. Se nimi on sen saatana ulkomaalaisen tullut kuulonen. Ai se ulkonimi. Joo, se on semmonen joku saatana Hörtsiläinen. järnyksitön. Ruotsilainen. Ei me. Saatana. Minkä kielinen nimi se on, mutta se on sen saatana Bergström. Mikko. Mitä hän on sul tehnyt? Ei hän ollut mitään tehnyt, mutta mä ajattelin, että se saattaa tehdä, jos mä menen sen lähelle. Niin sitä ei kyllä voi tietää. Ei sitä voi etukäteen koskaan tietää. Se oli ehkä ihan hyvä, että sä mennyt siinä rastauksen käymään, kun jos se olisikin ollut Mikko. Joo. Mut se oli mä. Se oli sää. Mä olin siellä niin töissä noin 2 päivää. Se on aika pitkä aika työksi. Niin kuin. No siihen nähden tavallaan, kun mä tykkäsin siitä työstä. Joo. Tykkäsin. Miksi sä et sinne kauemmin ollut? Se sit oli vissi jotenkin mun, kun mä olin ollut iltaisin, niin oli
niinku tää Rastaksen tää myyntikate ei ollut huono. Aina silloin kun se oli se. Aina silloin kun mä olin siellä. Aina se 2 päivän aikana. Niin aina on myyntikate huono. Ai jaa. Ja tämä on nyt niinku mun syy vai? En kai mä päätä siitä milloin ja miten ihmisen juo ja kuin paljon. Niin. Häh? Saadaan kyllä sitä kate tulee siellä muutenkin. No mä sit ajattelin, että jos ei tää ketään tullut juomaan näihin, tarvii juoda, ettei ne pilaa. Niin. Mä Sä sanoisinkin. ihan oikein. Niin, mä katon. Kun Rastas aukesi siinä 17 aikaa, eli 5 aikaa. Etkin, onko se kumpi se sit on? Onko se 7 vai 5? No kuitenkin. Vai onko se 1? Rastas oli myö iltasi auki. Jos se on 1 tai 7 tai 5 tai 0. No ei silloin väliä. Niin mä menin sinne, avasin paikan, ketään ei tullut ovesta sisälle. Mä odottelin siinä ainakin aika kauan. Sitten mä ajattelin, että jos ei tästä nyt kohta tule joku näin juomaan, niin ne menee pilaa. Sä tiedät kuinka kamala, kun menee niinku hyvä juoma pilaa. Mä tiedän tämän. Mä olin kuitenkin siellä. Mulle on mennyt ikin pilaa. Mä olen ainoa eiväs. Heti pitää, että se ei mene pilaa. Ja se on, tiedätkö, kato. Tarvii aina niin kaupastakin ostaa. Sitä täytyy kunnioittaa. Sitä juomaa. Ei anneta sinne. Se on niinku olutpulle. Ja se on niinku nainen. Et se kannattaa nuoren naida, että se pilalle. Sitten kun se menee. Se on... Tarvii ottaa tämä konsti käyttöön. Tarvii nuoren naida, ettei mene pilolle. Niin. Ja niin, mä sit sä päätin, että ei kyllä mun vuorolla, ei kyllä me pilalle mä ei valmassa. Se on ihan varma asia. Mä ei oimme. Sä teet sen Mä join niin paljon kun mä pystyin siihen. vastaakseen. Mä tein rastaakseni ja kaiken hyvää se. Mä niin paljon join kun mä ikin pystyin. Mä kaiken tein, että mä sain juotua mahdollisimman paljon. Ja sit mä väsyt. Se on raskasta. Mä väsyt jo. Väsyt saatana. Väsyt jo. Pian väsytti ja mä nukkusinkin varmaan. Mä lähten töistä pois. Jos mä olisin ollut jossain muussa paikassa väsyneen, mä olisin kotiin nukkumaan. Siellä mä olin työn keskellä. Painoin. 2 päivää. Kaikkea se teemme pilaa. Niin. Sitten ne on pistä pois. Ne poisti sinua. Pistä Vähän pois. niinku helppoa. En oo. Nää ei oo samaa herraa kansaa saatana. Siellä mennään ajeta takki päällä, mersupalot päällä. Mennään pörrätään. Pörrältä satana edes Mihinkä? edeskuntaa, talo ja Lanzaron teläliin. Ja mihinkään järkevään ei kuljeko. Saa pankkiautomaasi ja jääkaapin väliin. Mä tykkään käydä sillä väliä. Et pankkiautomaatti, Herrat. jääkaappi ja kapparekka. Herrat oli sitä mieltä, että kyllä pilaantunut voi myydä tuommoisen tavallisella kansaa. Ja kyllä he voi myydä. He ei huomaa ero. Ei välitä. Hei Mä tiedän, kyllä välittää. Kyllä välittää, se osaa. Se on iso ero, että juoksee heti vai parin tunnin päästä.
Se on aivan täysin iso ero. Ja kyllä, jos menis tavalliset kysymään, että juoksä Heti vai parin tunnin niin päästä? kyllä saatana juo heti. Herrat ehkä ei. Mitä ne tekee herrat? Herra kulkee saatana Mersu ja pankkiautomaatin välillä. Siinä menee ajaa vaan Mersu pankkiautomaatin, että pankkiautomaatin kävelee takaisin Mersu. Takaisin pankkiautomaatin, takaisin Mersu. Ei mitään, ei saatana pienintäkään tolkkua. Ja kenen rahoja? Se on kansalaisia. Ne on näitten. Tavallisten raheja. Näitten rahoja. Ja sit olla niin ylvästä ihmistä. Et kyllä ei voida myydä saatana parin tuntia vanha olut ihan hyviä. Ettei te mitään välitä. Näille pitää olla omat saatana. Tuolla herra klubeilla ja saunajuloissa. Kyllä mä sanoin. Ja heillekin kun tietäisivät, että Elppakin kuollut heidän käden kautta. Aivan saatana. Mä voin sanoa, että Elppa kuollut heidän käden kautta. Heidän kätensä ovat tahraantuneet viinaan. Ja mihin kaikkeen? Mersun siihen uuden auton hajuu. Uuden auton hajuu. Siltä ne haisee. En ole muuten töissä sen jälkeen. Mitenköhän olis? Olemme varmaan käynyt siis paikoissa, missä tehdään, joku tekee töitä. Mut mä en, se herra tahto mä en mene. Mä en oo sinne, joka siihen alistuu. Tiedätkö? Sen takia sä olet täällä nyt. Verovapaassa valtiossa, Virossa. Tänne herran sormi ei yllä. Ei yllä. Mut tänne yltä jumalauta Helsingin Sanoma. Mitä saatana meidän lehti tänne kuskavan perkele. Herran kosketus nyt. Haista se haise Mersulle. Herra käy Sai se lukenut. saatana uudella autolla. On herran käsistä kulkenut. Totakin lehteä on tehty. Ihminen, tavallinen ihminen. Semmoinen tavallinen ihminen. Joka ottaa se oluen nyt. Eikä nyt kahden päästä. Niin. Se on vissi saatana. Se on saatana niin totuus. Ja kun mä koitan auttaa kansaa, olla heidän ystävä. Heidän antaa hyvää. Niin sen mitä mä pystyn. Itse olen sellainen tavallinen. Mä ymmärrän kaiken. Mä haluan antaa täältä. Tiedätkö sä? Paidan takaa. Antaa sen, minkä mä koen arvokkaaksi. Joo. Se on turhaa kenenkään herran tulla välillä sanomaan, että Et mene pois. Mene helvettiin täällä. saatana. Se saatana Lähde. kehtaavakin sanoa. Lähde helvettiin täällä. Ne käske sanoa, että helvetti. Ne sanoo, että sinne joutais kansa. Mä voin sanoa, ketä siellä helvetissä on. Siellä on herra. He on itse siellä. He ovat itse siellä saatana Mersun kanssa. Saatanan tyymi. Et kun ne tässä maassa yrittää päästä meistä eroon, niin sit ne sanoo, että menkää helvetti. Eikä ne tajua sitä, että siellä me sit odotetaan näitä herroja. On saatana. Sinne tulevat saatana autoon kanssa. Tulkaa. Mersu. Tulkaa helvetti. Tulkaa katsomaan meidän saatana. Katsotaan kuka teitä katsoo ja millä. Kuka teitä palvelee? Kuka palvelee. Se on vissi. He palvelee siellä.
saatana helvetissä ihan toista yksilöä kuin mitä me ollaan tässä. Siellä ei ole kuin ne, kenen on käsketty painua helvettiin ja Herra. Ja herrat on ne, jotka on käskenyt painua helvettiin. Sehän ei muita ole. Mutta sitä kun mietitään oma perset ja oma napa, ei nähdä sitä. Ei nähdä puita navalta. Ne.